Jos sulla on hyvä positiivinen asenne, niin sehän tarttuu muihin. Rohkeasti vaan. Täsmällisyys on hieno ja jalo taito, koittakaa noudattaa sitä. Kroonisille myöhästelijöille, niin kuin allekirjoittanut, niin kerrottakoon, että siitä on mahdollista oppia pois, se vaatii vaan hemmetisti hommaa. Sellaisia asioita, millä työelämässä pärjää, verkostoitukaa. Olkaa avoimia sillä tavalla, että tutustukaa uusiin ihmisiin. Olkaa avoimia uusille ihmisille, uusille mahdollisuuksille ja älkää ajatelko sillä tavalla, että toisiin ihmisiin tutustumisesta ei olisi jotakin hyötyä työelämässä. On täysin mahdollista, että se kaveri, katsokaa siihen vierelle. Joo, juurikin se kaveri siinä vieressä saattaa olla teidän tuleva työnantaja. Tai se saattaa olla teidän tuleva kollega. Se saattaa tuntua nyt hiukan vieraalta ajatukselta, mutta se on äärimmäisen todennäköistä, että jossain vaiheessa teidän työelämää ja tulevaa uraa, niin te ajaudutte siihen tilanteeseen, että jonkun kanssa teillä menee niin sanotusti polut uudelleen yhteen. Ja mulla on ollut sillä tavalla ilo ja etuoikeus, niin kuin tässä nyt esittelinkin, että kun olen vaihtanut työpaikkaa pois, niin olen myös kuitenkin päässyt sitten takaisin siihen samaan pestiin. Ja se kertoo varmaan jotakin siitä, että ne sillat ei ole jäänyt palamaan sinne taakse. Ja se on äärimmäisen tärkeä taito siinä kohtaa, kun siellä työelämässä toimii. Ja verkostoitukaa ja alkaa ihmisten kanssa väleissä. Ja yksi mikä tuossa tuli myöskin näissä alkupuheenvuoroissa ja juonnoissa jo esille, niin on se kielitaito. Eli olkaa rohkeita ja käyttäkää sitä kieltä, koska se on myöskin erittäin tärkeä työelämän taito tänä päivänä. Toinen, tai mikä mun mielestä on kaikista isoin asia siinä kohtaa, kun työelämään menette ja ylipäätään sitä omaa paikkaa sieltä ammatillisesta kentästä haette, niin on se, että olette kaiken kaikkiaan avoimia mahdollisuuksia. Koska niitä tulee ja menee, jos niihin ei tartu ja niille ei ole avoimena, niin aika paljon missaa myöskin. Kun te saatte täältä sen paperin kouraan ja lähdette sinne työelämään siirtymään, niin pitäkää itsenne edelleenkin avoimena uusille asioille. Tai kouluttakaa itsenne ja pitäkää itsenne virkeänä. Teillä on sellainen tilanne todennäköisesti edessä, että teistä mahdollisesti te pääsette ehkä 80-vuotiaana eläkkeelle. Se karkaa koko ajan se eläkeikä teiltä, ja jos se laskee karkeasti, jos mä tästä skannaan teidän ikää, niin se tarkoittaa, että te olette 60 vuotta työelämässä. 60 vuotta on aika hemmetin pitkä aika tehdä töitä, niin pitäkää itsenne virkeänä ja hankkikaa niitä kouluttautumismahdollisuuksia myöskin tämän paperin jälkeen. Se on äärimmäisen tärkeää, koska muuten te ette jaksa. Ja todennäköisesti 90% teistä tulee myöskin vaihtamaan ammattia vielä tässä matkan varrella. Tai tulee ainakin johonkin muuhun ammattiin päätymään kuin mitä te tällä hetkellä opiskelette. Ja se ei ole siis huono asia ollenkaan, vaan päinvastoin te löydätte sen paikkanne sieltä nimenomaan sitten tekemisen kautta. Mä tulin puhumaan näistä työmarkkinoiden perusasioista, eikä nyt on se toi asenne ja vuorovaikutus ja verkostointi, mistä joka Rikukin tässä on aika paljon puhukin, niin mun tulee olemaan aika paljon sama asia, mitä Riku sanoi. Mä peilaan näitä mun omia kokemuksia, mitä mä oon tässä 12 vuoden koripallo-ammattilaisuuden aikana kokenut, niin mä peilaan niihin, ja näähän ei tietenkään mitään faktoja, mutta mitä mä oon huomannut, että mitkä on auttanut mua menestymään sitten tässä koripalloilla, niin niitä yritän sitten vähän tuoda teille esille. Ja kyllä mä niinku uskon, että se sama sitten auttaa ihan teidänkin, mihin te ikinä sitä valmistuttekin, niin varmasti auttaa sitten siinä työelämässä myös. Eikä niin oikeastaan on asenne, avoin asenne, että kannattaa asennoitua siihen työhön niin avoin mieli ja se asenne lähtee kumminkin omasta itsestä, ettei kukaan tule sanomaan, että Riku, nyt 100% asenne tähän hommaan ja Riku kumminkin tuntuu, että ei, mä oon 50%, niin sitä ei kukaan muu voi vaikuttaa kuin sinä itse siihen, niin että se vaikuttaisi kehittymiseen ja oppimiseen, että siinä pitää olla asenne, että jos sä kuulet vaikka jotain kokeneemalta, eikä meillä vaikka valmentaja tulee mulle kertomaan jotain neuvoja, miten vaikka joku asia tehdään. Toinen sillä on enemmän kokemusta siitä asiasta kuin mulla. Hän on vanhempi, hän on koripallon parissa paljon kauemmin kuin minä. Niistä kannattaa oppia. Ja teilläkin on nyt opettaja ja sitten tulee meitä työhön johonkin ja joku kokeneempi sulla kertoo, niin kannattaa ehdottomasti olla tarkkana ja kuunnella mitä sanoo. Hyvä asenne ja tietenkin sit saa ottaa tavoitteet. Et jos asenne on semmoinen vähän hälläväli, no en mä tiedä tälleen, niin todennäköisesti ne tavoitteet, mitä sä joskus asetat todennäköisesti työurallesi, niin se on paljon vaikeampi saavuttaa, kun sulla on hyvä asenne siihen. Ja mä esim. Nuorena asetin tavoitteen. Mä haluan joskus päältä miestä maajoukkueessa koripallossa, voittaa SM-sarjaa, SM-kultaa koripallossa.
hyvällä asenteella, kun jaksaa vaan panostaa ja asenne kunnossa, niin ne pystyy saavuttamaan. Toki aina pelkällä asenteella ei pääse, että kyllä mäkin olen monessa asiassa epäonnistunut, mitä mä oon joskus tavoitellut, mutta sitten taas hyvän asenteen avulla sä voit kehittyä niistä epäonnistumisista. Ei, ei se aina tarvita sitä, kun sä asetat tavoitteita, olet hyvällä asenteella tämmöisen, niin sä aina saavutat sitä. Aina tuo epäonnistuminen tulee koko elämän aikana, mutta taas asenteen avulla niistä voi oppia, että sitten rupeaa tutkiskelemaan, että mikä mahtoi mennä viedä. Ja sitten no yksi asia on asenne, niin se tarttuu muihin työkavereihin, että miten mä voin taas pelata omaa uraani, niin moni sanoo sitä, kun mä tuun kentälle, niin mä tuon paljon hyvää energiaa sinne ja taistelutahtoa muille ihmisille. Ja mä uskon, että se on sama työelämässäkin, että jos sulla on hyvä positiivinen asenne, niin se tarttuu muihin. Ja silloin se yhteiskemia siellä työryhmässä toimii paljon paremmin, kun jos on jollain sellainen iloinen virta asenne, niin sitten sä huomaat, että itse, se tarttuu muuhunkin. Tää onkin just näin. Tai sitten on silleen, että kun tuolla on vähän semmoinen huono meininki, niin sitten ehkä sun itäkin. Mä menen pukkariin, niin jos mä menen sinne silleen, ei vitsi, kun taas oot tulla reeneen, ei jaksa, niin todennäköisesti siellä voi pari muutkin olla, no sä oot kyllähän tosissaan. Ja mitä se vaikuttaa? Se vaikuttaa sitten loppujen lopuksi koko työyhteisö ja siihen tekemiseen. Sitten se reeni ei välttämättä mene niin hyvin, mitä se voisi mennä, kun mä tulisinkin sinne, hei, jes, jätä, reenit. Ja joku muu voi olla siellä sillä aikaa, ei, mutta sitten se voi tarttua siihen, sitten se vaikuttaa sen reenin laatuun. Ja laatu pitää kuitenkin olla hyvä, että sä pystyt tekemään hyvää duunia, että ei valmentaja jaksa katsoa, jos siellä porukka vetää huonolla asenteella eikä kiinnosta, niin se voi olla sitten seuraavat peistä ei pääse pelaamaan ja jossain tapauksessa voi lähteä joukkueesta uloskin. Ja on toki on päivä, että ei vaan kerta kaikkiaan tunnu hyvältä, mutta kannattaa yrittää vaikka pitää se pieni hymy siellä, vaikka ei olisikaan kiva. Mä oon itse huomannut, ei mullakaan ole kiva fiilis mennä reeneihin. Että kyllä muakin joskus vähän hatuttaa ja väsyttää, mutta kyllä mä yritän olla sille näyttää, että tää on kiva ja kiinnostaa. Ja sit kun siellä onkin joku semmonen pirteä kaveri, niin sit mua itekin saada sen boostin ja sen takia mä otinkin sen esiin. Mut se, että kyky kuunnella muita ihmisiä ja joustavuus, sekin on niinku asennekysymys, että kannattaa kuunnella muiden ihmisen mielipiteitä, vaikka et ois itse välttämättä samaa mielipidettä. Joskus pitää pystyä joustaa ja sitten vaikka valita se kaverin vaihtoehto. Mutta se just, että kyky kuunnella muita ihmisiä on erittäin tärkeä työelämässä. Kumminkin työelämässä on oikeastaan koko ajan vuorovaikutus suhteessa jonkunkaan. Ja sitten jos on silleen, että sä vaan puhut ja se et kuuntele yhtään, mitä se puhuu siinä, se vaikuttaa sitten siihen teemalliseen työsuhteeseen. Niin kannattaa ehdottomasti kuunnella muita valmentajia, on sitten teidän opettaja, työnantaja tai sitten muita työntekijöitä, niin ehdottomasti niin se on erittäin hyvä ominaisuus, että pystytte kuuntelemaan muita ja hyväksyä heidän mielipiteensä ja myös joustamaan niistä jostain omistakin asioista. Mä siinä mielessä arvostan, että jos saan mahdollisuuden joltain joukkueelta, niin kyllä mä haluan näyttää sen, että mä oon sen arvoinen, että mä oon saanut sen mahdollisuuden, että en mä haluu niin ainakaan pilata sitä. Niin. Omia vuorovaikutuskokemuksia urheilusta. Mä taas pelaan koripalloa, koska mulla ei ole muusta työelämästä vuorovaikutus kokemusta siinä mielessä, mikä meillä on vuorovaikutus tärkeä urossa, esim. Puolustaminen. Mä yritän tässä kertoa nopeasti, niin esim. Jos mä puolustan pallista, mä en näe mun selän taakse yhtään, mitä siellä tapahtuu. Niin siinä mielessä mä joudun luottaa mun omiin toisiin 4 joukkueilaisiin, jotka mun selän takana on. Ne joutuu kommunikoimaan vuorovaikutus, kertoo mulle koko ajan, että missä on mies, missä pallo, miten liikkuu, tuleeko screenen, pitääkö varoa jotain. Se on erittäin tärkeää myös sitten normityöelämässä, että siellä pitää vaihtaa mielipiteitä ja näkemyksiä, työelämässä pystyy kehittymään, niin se, ja kaikki tapahtuu vuorovaikutuksen takia. Jos kaikki on hiljaa, niin ei silloin niin kuin mitään tapahdu, ei kukaan kehity eikä mitään. Niin vuorovaikutukseen niin tulee toi markkinoikaa itseään, että tavallaan semmoisen positiivisen minäkuvan kautta, ja se vaikuttaa just tähän työn saamiseen sitten. Muut sitten muistaa, että joku voi muistaa sut, että sä oot nähnyt vaikka jossain tämmöisessä, tai esimerkiksi jossain tapahtumassa ja sä oot siellä hyvin päässyt juttelemaan ja verkostoitumaan muille ja sitten jollain tulee mieleen, ei vitsi, se Maija oli muuta, se oli siellä tapahtumassa. Mulla jäi siitä hyvä mielikuva. Se oli erittäin semmoinen positiivinen. Niin markkinoikaa itteni, että vähän joutuu kumminkin tuon markkinoimaan, kun te ootte jossain tapahtumissa, niin tämä pitää itse tehdä semmoinen näkyvä kumminkin ja jättää muille semmoinen positiivinen minäkuva. Sitten jollekin voi tulla yhtäkkiä mieleen, että ei vitsi, se oliko se Maija. Se oli hyvä, että soittaapa sille. Sitten viimeisen aiheessa, että verkostoituminen oikeastaan, ja no se on nyt oikeastaan sama asia kuin toi vuorovaikutus, että verkostoitumista ei oikeastaan tapahdu ilman vuorovaikutusta. Että vuorovaikutuksella luodaan just ne suhteet, ja suhde on se verkosto sitten, missä voit joskus
tulevaisuudessa tukeutua, että jos tarvitsee jotain, niin sä tunnet jonkun tyypin jostain muusta firmasta, niin se on vain helppo katsoa, että mulla se numero ja soittaa sille, niin se tavallaan helpottaa sitten myös tulevaisuudessa tavallaan sun elämää siinä mielessä, että olette verkostoitunut hyvin, sulla on eri paikoissa sellaisia ihmisiä, kenen pystyy nojautumaan. Ja tosiaan niin kuin sanoin, niin nämä kaikki kolme asiaa liittyy aika vahvasti yhteen. Sen asenne liittyy tuohon vuorovaikutussuhteen. Uskaltakaa mennä juttelemaan eri ihmiselle, eri ihmisten kanssa ja puhukaa. Niin. Hyvä siitä tulee. Menkää eteenpäin. Me ei voida välttää, että kun me ei tehdä virheitä, me tehdään tullaan tekemään, eikä niitä virheitä pidä pelätä. Missään tapauksessa älkää pelätä tekemään niitä virheitä. Tai teidän pitäisi koko ajan, minun mielestäni, teidän pitäisi koko ajan uskoa itsestäni vähän enemmän kuin miten sitä oikeasti on. Rohkeasti vaan. Entä sitten, jos ei kaikki onnistukaan? Pahinta, mitä voi tapahtua, on ottaa yksi askel taaksepäin ja todeta, että hei, nyt mä tiedän, että tuo ei ole oikea suunta, mutta mä lähtee tähän. Kun te haluatte oppia, niin teidän on mentävä edes vähän epämukavuusalueelle, haastattava itseänne. Ja sitten se oppiminen tapahtuu, kun palautat takaisin sinne mukavuusalueelle. Onko sinulla haastattelu kilpailuun? Mäkä treenaa voimaa. Ja kehittyy se lihas siinä, kun maksimit on ylhäällä vai siinä, kun se lepää? Levossa. Se sama koskee kaikkea oppimista ja kehittymistä. Teidän pitää haastaa itseänne, tehdä välillä todella vakavia, vaikeita asioita. Ja sitten palata takaisin sen mukaan, että te voi koko ajan haastaa itseänne. Mutta jos ette haasta itseänne, niin aika vähän tapahtuu kehittää. Nyt mä sanoisin näin, että teillä on ihan mahtava tulevaisuus, kunhan te vaan mennä. Se hetki, minkä aina käytätte jonkin asian, niin tehkää se kuuluu. Panostakaa siihen hetkeen, mitä olet sillä hetkellä tekemässä. Jos on vaativaa, niin muistakaa sen jälkeen vähän levänä, kun sitten silloin tekee hyvin. Kaikella on merkitys. Kun te haette vaikka töihin, kaikella on merkitys. Mitä vapaa-ajan te olette tehneet? Mitä te olette harrastaneet? Oletteko te olleet jossakin hallituksessa oppi tehdä? Tai oletteko te neuvotteko te ja olette saaneet myyntilänteen tuotteita? Tai olette laittaneet hyvän tekeväisyyteen? Sillä kaikella on merkitys. Puhutteko te marttoihin tai mihin tahansa katajan tukijoihin tai mihin tahansa? Kaikella on merkitys. Kiitoksia, annetaan vielä aplodit ja